Huomenta, ystävät. Aivan järkyttävää tuulu. Taas aivan järkyttävää tuulu. 13 metriä puuska ja plussa keli on onneksi. Lähdetään tummiin vessiin ja ollaan aktiivisia sillä. Etittään paljon. Mulla on monta uutta paikkoa, mitkä pitää käydä, niin käänne tänään. Ja keli on plussalla 1-2 astetta. Lunta on jonnin verran jäällä, ei ole vielä sulanut. Mutta katsotaan mitä saadaan aikaiseksi ja vähän katsellaan minkälaista paikasta kalat löytyy. Ne on vähän hukassa ollut nyt lähiaikoina, niin katsotaan löytyisikö ne tänne. Ruokakalloihin on tyytyväinen, mutta kyllä se pitää lähemmäs puolta kiloa olla, puolen kilon kantturossa se ahve, että meikäläistä niin sanotusti sävättää. Juotetaan tuossa vähän snow dogeja tuosta ja laitetaan vähän kamoja tuosta jiiriä. Käyn vaan pari paikkoa tuosta vanhaa paikkoa kahtumassa ensin, ja jos ei niissä mitään, niin huitestaan tuolta yhden selän yli ja mennään toiselle laajalle. Sinne ei pitäisi tuulkaa käydä niin pahasti, niin toivotaan, että ekolta paikalta ei tule kaloja, niin päästään tuolle tuulen suojaan. Mutta nyt vehkeet nippuu ja tervetuloa katsomaan pilkkivideota. En tiedä, miten se päivä männöö, mutta eiköhän jotain suon. Aloitellaan tämmöisestä paikasta. Tuulo on aivan älyttömästi, siis niin kuin aivan järkyttävästi. Aloitetaan tämmöisestä paikasta. Tuossa näkyy tuo kartta ja mennään sitten tuossa käreissä käymään tuossa lähellä ja sen jälkeen niin ajellaan tästä tuonne selän toiselle puolelle tuonne jonnekin. Niin. Mutta aloitellaan nyt tästä ja laitetaan semmoista 7 senttistä jikiä siihen ja katsotaan, näkyykö tällä kettä. Siinä muutamia kaloja näkyy, mutta on niin aikaista aamua, niin ollaan vähän aikaa tässä parkissa 15 minuuttia. Ja muistakaa ihan kun pilkittää aina, niin pilkki korkealla. Tiellä on tumma vesi esimerkiksi tiellä ja mullakin on pilkki 3,5 metrissä. Saa se olla vaikka ylempänäkin, niin elikkä puottako liian alas sitä pilkkiä. Joo, ei ainakaan tähän aikaan aamusta, niin yhtä nousua näissä kahdella vanhalla paikalla, niin vetästään tuosta selän yli uusille mestolle. Toivottaa, että palaa kihtoon. No mitä? Haaki tai kuhaa tai jättiläs ahven tultu. No se on varmaan kuhaa kyllä. Niin minä vähän äppälenkin. Elää vänkki. On kyllä niin kituusissa, että hyvää kuhaa. Pinkas ahve josta. Mistä tänne tulku? Just olevinnan kahtelin, niin ei näkynyt mitään. Ei kyllä ole iso, mutta sen kokoinen, että voi ottaa tuommoinen 150 g. Sehän oli nälkäinen. Onko sillä lissi? Tästä se penkasta antoi tuon kuhaan ja tuosta sain kuhaan ja tuosta sain nyt tuon ahvenen, että tuommoinen penkka.
molemmat tulla 7 senttiselle luomuista luomuimmalla. Small fishille. Tässä on mukava, kun se on täkyvä. Sillä tässä varmaan ankkikaloa. En olekaan löytänyt vielä tänään tämmöstä penkareunno, missä olisi näin hyvä sitä täkyä. Sillä joku oli vaatta, katsottu on tullut. Näyttää ihan hyvältä ahvenilta pojat. Tullaa toinenkin, katkeepa tuosta. En tehnyt mitään ja nämä sääkätti. Sääkättikö ne toisia? Varmaan. Toinen tullut on pienempi. Ollaan noppaita, niin suohan tuo toinenkin. Se on vähän isompi. Sillä oli kumminkin haluja tulla toisella kanssa. Tuolla se olisi. Perävalopaa sitten. Kiitoksia sille, joka vinkkasi tästä, että saa 2D-ruudun tähän sammaan. Samma se piti vaan tuon lähen vaihtua tuolta. Niin. Tälleen jos parkissa on, niin pystyy liveillä kahtelemaan ja näkee tyyli, että onko teillä jotain kaloja, ja sitten tuo 2D on tuossa vieressä, että minä olen nytten tässä penkalaisessa parkissa ja tässä on täkyä niin hyvästi, niin en tee lähtenyt mihinkään, kun on niin imelässä syvyydessä tuo täkyy tuossa 6 metrin kantturoilla, niin katsotaan, jos tästä saatais muutamia ahvenia ruovittua. Ollaan parkissa vähän aikaa, minä eväitä syön tässä ja katsotaan vähän, mikä meininki. Nyt minä näin liveruulta, että 2 ahventa tullaan pilikkiä päin tuolta suunnasta. Mutta ne ei lähde nousemaan. Minä puhutan vähän lähemmäksi näin. Katsotaan, säikähtävätkö. Ne ei näe vieläkään 2D:ssä. Nyt ehkä ruppaa näkymään 2D:ssä jotta. Pikku väristykset siihen. Sieltä se lähtee tulemaan pikku hiljaa. Ei oo kyllä kovin kumman. Sieltä se tullaan. Siinä on 2 kikkaloa itse asiassa. Ei oo nämä isoja. Tuo toinen on otettava, mutta nyt ei tulla. Siinä on 2 kalloa. Hyvä kumminkin. Katokkeepa siitä. Oli se kumminkin ihan hyvä. Siinä oli toinen kanssa. Minun mielestä se näytti isommalta se toinen. Mutta on se niin erilainen tuo 2D ja liveen kuva, että ja se keila, että mitenkä se voi ollakin niin erilainen. Se on semmoista. Kaikki tuohon luomu on räpsinyt mitä on ollut. Ja näkyy ne. Noukki, niin ei ne juurikaan lähtenyt nousemaan, että piti puottaa aika lähelle. Siinä on se toinen osa ollut parempi kyllä. Se oli ihan hyvän näköinen. Tuo ei näkynyt tuossa liveessäkään juurikaan tuo toinen kala. Tuo minkä sain. Se tuli sille vähän jotenkin tuosta sivusta. Niitä nirri poikkeaa tuolta ahvenelta. Kiduskarvajettä. On se. Hyvä appi. Nyt tullaan ihan ok ahvena tuolta vasemmalta, tuolta selän takkoon. Vähän se. En näe vielä 2D:ssä. Mutta ainut huono puoli on tässä mulla se, että mulla on nyt se näkyy 2D:ssä.
että mulla on 5 senttinen jiki ja joku yksi koukku, että tämä pitää suohan jäämään kiinni. Elikkä tää on povastari. Jos mun suohan lyömään, ei kääntyy poikki. Ei, näitä ei suo omittu. Nyt se tuli. Nyt voi hyvää vastaria. Näinhän siinä kääpi näitten antureitten kanssa. Ei se ollut niin iso kuin minä luulin. Pikkusen isommaksi luulin. Semmosta 100 grammoa isommaksi. Ei olisi kyllä karannut ikki. Ai! Ei lähde irti ilman pihtiä. On kyllä niin syvällä, että syvällä tuo koukku tulee. Tuommoisen 5 senttisen SF45 se haksahti, kun jakso oli rikki. No niin, minä luulin, että tässä olisi vähän enemmän antanut noita ahvenia. 4 ahventa se antoi, ja mitä näitä muita näkyy tässä, niin nämä pelkkä pilikki. Ei ne tule. Ei tule näytölle. 2 näytölle eivät tule, ja tuolla ne pörräilyä voi, ja vieläkin on täkyä näkyy tuossa. Missä sitä oli? No taisi jo kädetä hävitä. Äsken sitä oli tuossa. On se tuolla ihan jääkänen alla näkyy vähän sen ja tulla eteenpänä. Tuolla sitä näkyy. Mutta onhan mulla niinku kuhaa ja 4 ahventa. Siinä vaiheessa kun minä sain sen kuhaan, kun minä olin käynyt 20 paikkoa läpi ja ajanut varmaan 10 kilometriä dokille jo. Että ei ihan helpolla nuo muutamat ahvenit ja kuhaa tullu. Mä ajattelin nyt kun kello on vailla 1, niin tehdä semmosen homma, että hei, tullu ahven. Tullu. Pikkuna, ei tarvi reagoida. Pikkunenhan se oli. Sitten tämän takas, kun on niin pikkunen. Niin. Otettiin tuo ahven tuossa välissä, niin oli pikkunen. Ajattelin sillä lailla tehdä, että ihan vähän aikaa on vielä tässä. Ja nyt tullut tuossa joku sintti. Ihan vähän aikaa on tässä ja lähden sitten vielä vähäksi aikaa tuohon iso ahvenen paikalle kytille, semmosen tunnin verran siinä. Ja jos ei, niin ei sitten, mutta pitää sanoa, että on arkoja kaloja ja no suuri osa noista kaloista ja vaikeita on, tosi vaikeita. Joo, lähdetäänpä tuosta, tuo on ihan hyvä ahven tuo. Tuosta kytispaikalle. Aika mukavasti kulukkoa täkyy tässä yhdessä paikassa, niin passaillaan tässä viimeinen puolistunti, niin lähdetään poikki. Olen minä niin monta reikkiä jo kairannut, että jos niinku olisi kalloutuloilla, niin kyllä minä niitä olisin suonut jo aikoja sitten. Että se joku tulloo nyt tuolta. Silippu. Onko se silippu? Putetaan vähän lähemmäksi, kun on tuota kyö niin paljon tuossa. Ei tämäkään oikein kyllä se sieltä, mutta tosi hittosti. Sinne se jumittaa.
Jumittaa, aina 12. Kyllä siltä pikkuhiljaa tullut. Ei oo kyllä kovin kumman. Ehkä justi sen mukka otettu. Ei tule. Tämmöstä se on koko päivä ollut. No ne ihan hyviäkin ahonia välillä, että ne niinku lähtee vähän tulemaan, mutta ei ne sitten tulekaan, että ne jumittu. Jotta vikko on tässä hommassa. No on tässä nyt reilun puoli tuntia käyttänyt polovilla ja päin vähän tuntumaan siltä, että tämä on aika turhoa tämä touhu, niin sillä tietysti kalaa joku tullaa. En jaksa ennen kokkera, niin on minä ainakin tänne yrittänyt. Puolitoista milkkari akkuakin jyskittänyt reikiä ja 4 ahventia ja kuhaa, ei edes haakia ole tullut yhtä. Sammutettapa tuo tuosta, Anni sille pitää sammuttua nuo jäävirrat. Minäpäs pistän tämän valmiustilla, niin ajellaan tuohon aatolle ja minä näytän vähän niitä paikkoja, mistä minä kävin. Minkälaisia minä kävin ja no monesti on hyviä paikkoja, mutta ei tällä kertaa ja sillähän minä en tuossa maahan mitään, niin katsotaan minkälaisia paikkoja minä kävin ja mistä paikasta minä sain kalat ja en tiedä, on muuten vaikeet. On vaikeet, huhhuh. Pannapa tuosta niin räpäätin pyörimmän ja ei panna kryppyä huutta. Räpäätin pyörimmän ja lähdetään tuonne rantaan. Katsotaan siellä tuosta luottamista vähän niitä karttoja. Tämä näköinen alue oli mistä sain kaloja ja Tuolta penkasta niitä tuli ja kuha tuli tuosta pikkusen syvempiä tuosta ja tuosta penkasta tuli ja on sanonut tieltä monestikin kaloja aina. Sitten tämmöisellä alueella kävin kanssa. Minun mielestä tämä on hyvää näköistä aluetta kokonaan tämä kaikki tiellä. Mataloa tiellä ja näitä reunoja kierteli ja näitä hyllyjä tieltä ja ei missään mitään. No, ei siinä mitään, pitää joskus näissä paikassa käydä uudestaan, että kyllä se joskus näistä antaa ja tielläkin tämmösiä niepukan päätä ja noita reunoja näitä kaikkia, niin ei missään mitään, mutta ei se tuota aina. Mutta onneksi se nyt tuosta viimeiseltä paikalta, niin antoi kaloja, että olisi muuten ollut aika itkunen reissu. Ei siinä mitään, tuollahan se on hyvä liikkua, että pääsee niitä paikkoja käymään monta. En ole saanut mitään, jos olisi ollut kävellen. En varmasti ole saanut mitään. Tuossa on semmonen 4 sarama. 4 sarama ja kuhaakki on, ja kyllä ne lähempänä 50 senttiä. 50 senttiä. Pääsäähän sitä syömään. Tää pileeröin nuo tänne ja pystyt paaselle pannulle ja seuraavalla pilikkireissulla niin leivän pielistä. Mutta on vaikeet. Nyt on Markuksella vaikeet. En saa koodia niin sanotusti purettua, että missä on niinku oikeasti tosi aktiivista ahventa. Että nuo, mitä on nähnyt monella reissulla, niin ne ei ole aktiivista. Ja minä olen kyllä kuullut, että hirveitä rytineitä on tuossa lähellä kellään muullakaan ollut. Että ei osata onkia, ei siinä muuta. Ei löyvät. En löyvä. En puhu moniksi. En löyvä semmoista paikkaa. Tähän siinä. Kamat kasaan ja kotimatka kutsu. Väsynyt, mutta kumminkin onnellinen, kun sain kaloja. Joo, palataan seuraavalla reissulla. Se on muodostunut.